Mä oon kotoa oppinut, ettei niin olematonta hommaa ole olemaskaan, mihinkään kannattaisi tarttua. Mä oon itse aina tykännyt puskea töitä ja yleensä on tullut valmista. Yhtä paljon nautin ja iloitsen myös muiden onnistumisista. Luottamus on kaiken lähtökohta. Ilman sitä ei pysty tekemään mitään. Oikeilla kannustimilla saadaan toivottuja ja tavoiteltuja tuloksia aikaan. Meillä Suomessa on nyt kasautunut ylikuormaa, jonka keventämiseen pitäisi jokaisen osallistua, voidakseen kokea kantamisen ilon. Ei estetä enää ketään. Mä olen Susanna Koski, aidosti oikealla, punastelematta.